Michael Penttiselle no tulee, niin pitäisi osata jotain. Joku äiti lähetti sille robotti. No ei ole lahjoittanut robottiimuria eikä kukaan lähetä. Se oli vaan semmoinen sanonta, että robottiimuri olisi hyvä. Mä sanoin jo, että en tunne, mutta jos se meikälänsä tarkoittaa, niin se on ihan sama, ketä ne tarkoittaa. Näin. Mä sanoin jo, ettei mua kiinnosta mikään Lempäälän läski. Niin. Ai milloin töihin? Ei ole vielä mitään töistä vielä. Katsotaan nyt sitten, että jos koulutuksen kautta pääsee töihin, että ollaan vähän jo ton Kelan kanssa vähän jo juteltu. Ja sitten siitä tulee juttu, kun se menee nyt käsittelyyn, että onko mulla mahdollisuutta niihin tukiin tai niihin koulutusmahdollisuuksiin, niin se on vielä käsittelyssä. Se on niiden käsittelyssä, niin ne käsittelee sen, että jos se onnistuu, niin sitten katsotaan se mahdollisuus, että mihin töihin meikäläistä on mahdollisuus päästä. Ei ole eläkkeelle menossa. Sitten voi olla, että sitten se onnistuu ja homma hoituu. Näin. Että näin. Niin. Mikä nuulo takas? Ei ole mitään nuuloa tulossa takaisin. Kiitos se näkemiin. Näin. Näin.